Ja näin saadaan sitten tänne Partaveke YouTube-kanavalle todella mielenkiintoinen haastateltava Juha Hänninen. Morjesta, Juha. Terve. Mukava nähdä teitä kaikkia siellä toisella puolella. No niin, Juha, ollaan tällä hetkellä täällä Oulun kamppailuklubilla. Täällä on nyrkkelyleiri menossa. Ja yllättäen täällähän tuttu kasvo, eli Juha Hänninen, meille oululaisille monelle tuttu mies, niin täällä paikan päällä. Nyrkkely ilmeisesti vielä, Juha, vetää puoleensa. Kyllä se vetää. Kyllähän tää on sitä jalointa liikuntamuotoa, urheilulaji, mitä minä itse tiedostan, koska tässä pitää olla kestävä, tässä pitää olla nopea, tässä pitää olla taitava, tässä pitää olla älykäs, että voi pärjätä. Eli tää on sitä ihan ykkösjuttua. Kyllä, ja sinähän aikoinaan oot pärjännyt tässä lajissa hyvin. Minkälaisia merittejä sieltä löytyy, Suomen mestaruutta ja... Jos kerta kysyt, niin mielellään en kerro näitä merittejä. Mutta kerro tässä haastattelu. Kuusi Suomen mestaruutta sillä tavalla, että 4 yleisessä ja 2 nuorten sarjassa. Ja Euroopallista 5 on ollut parhaimmillaan. Ja ehkä se pari kertaa EM-kisoissa pääsi edustamaan. Toisella kertaa pääsi ottelemaan pronssista, mutta en sitä saavuttanut. Ja ehkä se olympiakäynti sitten oli Los Angelesissa 84, mutta niin siitäkin ne aina huutelee, että kuinka se meni. Ei koskaan kysy muun muassa sitä, että miten meni Berliinin turnaus vuonna 82, jossa voitin kuubalaisen keskeytyksellä. Sitä ihmiset eivät kysy, en tiedä, että mihin se liittyy, mutta aina ne haluaa muistella minun olympiakäyntiä, mutta olen kuitenkin viimeisin oululainen olympianyrkkeilijä, että sillä tavalla on pärjätty. Ja siihenkin aikaan vaan 8 parasta meni sinne niihin kisoihin Euroopasta. Joo, ja kyllähän se kuuluu suomalaiseen kulttuuriin helpolla se, että täällä mieluummin lyö sitä puukkoa selkään, kun etupuolelta niin kannustetaan. Se on todella kova meriitti yleensäkin päästä olympialaisiin. Miten muuten, Juha, jos käymään sun nyrkkeilyuraa, tai niin kuin minkä ikäisenä yleensäkin aloitit nyrkkeily? Mä aloitin aika myöhään, eli olin 16, se on kesällä ja syksyllä täytyy 17. Ja ikään kerran menin Kempeleeseen salille ihan, voisi sanoa, veikanlyönnin päältä. Ja kun olin ihan pienestä pitäen harrastanut kamppailua elämässäni, niin siellä oli semmoinen hetki, että niin piti oikein haastematsiin mennä ja se kaveri ei tahtonut pysyä pystyssä. Ja Mikkolan Teukkuhan mut vei sitten. Kohtuullisin saman tien, eli seuraavana päivänä meni veitunne Tarmon tallelle ja sanoi isä Topille, että katohan pojan perään, että se työntelee aika vahvasti. Siihen aikaan P-poikana heitin keihästä niin yli 60 metriä P-poikien keihästä, että niin sillä tavalla oli vahva ja nopea tuo takakäsi ainakin. Nyrkkeilemähän et kerennyt oppiakkaan, kun mä lopetin jo niin varhain tuon nyrkkeilyn. Eli sä oot keihästäkin heittänyt, oliko muuta urheilua sitten? Tietenkin oot ollut semmoinen, varmaan siihen aikaan pojat on paljon painineet koulussa ja muutenkin ollut erilaista mitä tänä päivänä, että siihen on kuulunut semmoinen poikapaini ja muut pienet kisat ja paljon varmaan liikuttu. Mitä kaikkea siellä on nuoruudessa harrasteltu? Onhan mä juoksin, on maastonjouksusta jonkunlaista piirimestaruusbronssia, joukkuekilpailusta ja ampumahiihtoviestistäkin on piirimestaruus P-pojissa ja keihää heitosta, 5 ottelusta muun muassa on piirimestaruus hopeaa P-pojissa ja hyvin monenlaista harrastin, että ja tietenkin ihan pikkupojasta asti niin tehtiin kaikkia kyykkyjä ilman mitään painoja, punnerrettiin, vatsalihasliikkeitä, että esimerkiksi semmoinenkin löytyy sieltä jo kohtuullisen nuorena, eli sen 16 ikäisenä, eli 1001 vatsalihasliikettä on tullut tehtyä tasaisella lattialla, että häntäluu ja kantapäät oli verillä, mutta niin näistä vaan treenailtiin sitten, että kaikenlaista pientä on tullut tehtyä. No joo, ja kun katsoo tästä, otetaan vähän kauempaa kuvaa, niin mies on vieläkin todella kovassa kunnossa. Kysyinkin tuossa, että millä salilla Juha nykyisin kulkee? No en kylläkään niin käy. Käyn lähinnä kannustamassa kuntonyrkkeilijöitä ja tällä hetkellä 3-5 kertaan käyn jossakin viitolla kaupungin saleilla, käyn urheilutalolla tekemässä jotakin kestävyysharjoittelua painoilla ja keskivartaloa koittaa pitää vähän kunnossa, että pysyy selkä järjestyksessä. Kyllä, no miten sitten kun katsellaan nyt tätä nyrkkeilyleiriä esimerkiksi täällä, täällä on monen ikäistä nyrkkeilijää, tyttöjä on yllättävän paljon, tai sillä, että oliko sun nuoruudessa tyttönyrkkeilijöitä? No joo, en tiedä, että tiesikö tuota tarinaa, että kuitenkin minun tyttäreni Mirella voitti 2008 junioreiden Euroopan mestaruuden ihan oikeassa nyrkkeilyssä ja sieltä se lähti suurin piirtein nouseenkin vahvasti ja tällä hetkellä ne olympiakävijä taitaa olla edellinen ja edelliset ovat naisia, eli joo. Vuonna 2000 meillä on Joni Turunen ollut edellinen mies edustaja Suomesta, että mulla on vakava semmoinen tunne, kun näen tämän innostuksen tästä ja tietysti hirveän tärkeää, että on valmentajia myös olemassa, niin täältä kyllä on nousemassa. Tuolla ihan selkeästikin näkyy semmoisia askeettisen näköisiä nuoria miehiä ja tyttöjä, jotka sitten voivat
aina sinne olympiaan ja arvokisa kehiin päätyy. Kyllä. Varmaan mukava katella tämmöistä leirimeininkiä. Tuleeko vähän poltteita, että olisi vielä nuori, mutta kovassa kunnossa on. Kyllähän tuonne Juha vielä sekaan mahtuisi. Joo, ei itse ottamaan, mutta kyllä tietysti haluaisin aina sanoa jotakin, mutta ei, jokaisella nyrkkeillä on omat valmentajansa. Ja jotain pientä voi aina sanoa, että se on se suojaus aika tärkeä silloin, kun ollaan nyrkkeilykehässä, että siihen kannattaa keskittyä ja väistelyä, että kaikkia ei kannata ottaa kopiksi. Mutta niin, tosiaan täällä on tuo Tolosen Kalle, joka vetää treenejä, että kyllähän tämä porukka on nyt Pohjois-Suomen parhaissa käsissä. Kyllä. Miten Juha sitten saa kuntonyrkkeilyä, miten voi kuntonyrkkeily tällä hetkellä? Se on pitkät perinteet sillä. Kuntonyrkkeilyssähän on pitkästi yli 20 000 harrastajaa valtakunnassa. Ja esimerkiksi meillä Raksilla uimahallin alakerrassa, niin meillä käy 15 000 käyntikertaa vuodessa, eli puhutaan 700-800 eri ihmisestä. Että se on suosittua ja siellä ei paljon tarvitse osata, kun tulee, että siellä opetetaan ja siellä ei lyödä ihmistä, vaan lyödään säkkiä ja vähän tehdään pari treeniä. Että ainoa vikahan siellä on, että hengästyy ja tulee hiki. Joo, se on varmaan semmoinen laji, mitä voi suositella oikeastaan ihan kaikille ikään katsomatta. Kyllä vai ihan varmasti, eli meillä on 10-vuotiaat on nuorimmat ja pitkästi yli 70 vanhemmat, jotka siellä käy. Ja todellakin turvallinen laji, siellä ei todellakaan löydä ihmistä, vaan tehdään semmoisia nyrkkeilyomaisia liikkeitä ja saadaan hyvä kunto. Kyllä, no onko koskaan poltellut tuo valmentajauraa niin kuin nyrkkeilyissä? Sulla politiikka tällä hetkellä vie kaiken ajan varmaan tai sinne olet suuntautunut, niin onko koskaan ollut mielessä, että olisi niin kuin nyrkkeilyvalmentajaksi? No varmaan joskus 10-20 vuotta sitten, kun vielä Nyrkkeilyliitossa oli oikeita päävalmentajia, niin silloin kävi mielessä, että voisi hakea sitä paikkaa. Mutta tietysti politiikka lähti menemään tuossa sitten parikymmentä vuotta sitten, niin lähti vahvasti näyttelemään osaa mun elämässä. Ja kyllä mä tietysti tyttäretäni valmensin ja halusin, liikunnanohjaaja on myös koulutukselta, niin voi sanoa, että kaikki koulutyöt ja seminaarityöt tein aina nyrkkeilyyn liittyen, että paljon on siihenkin löytynyt tietoa. Kyllä, ja pakko ottaa tässä esille, sä oot tuttu kasvo oululaisissa urheilutapahtumissa, oli laji sitten mikä tahansa, eli oot kova penkkiurheilija, ilmeisesti kaikki urheilu mikä tahansa, niin se kiinnostaa. Kyllä mä käyn, eli pesäpalloa, lentopalloa, koripalloa, jääkiekkoa ja tänä päivänä jalkapalloa sitten rattiin katsomaan. Kyllä, ei voi muuta kuin toivotaan ja sinä kun sinun kautta vähän terveisiäkin laitat, olisi hienoa kun saataisiin tänne koripalloa, jalkapalloa ja tämmöiset pääsarjatasolle. Kyllä, meillähän on naiset pelaa sitä veikkausliigaa, mutta pitäisi saada se miesjoukkue. Kyllä tämän kokoinen kaupunki ansaitsee veikkausliigajoukkueen jalkapalloon. Ehdottomasti ja tähän loppuun Juhani, vasta oot vapaaksi tullut, niin erittäin paljon onnea Pienokaisen. Varmaan paras palakinto tähän mennessä vai? Ihan varmasti. Tosi hieno asia. Ja Mirjallahan se on tämä äiti, joka voitti sen B-juniorien Euroopan mestaruuden sitten. Ja pojalla on kyllä niin kädet nyrkissä, mutta ei pappa häntä pakota ainakaan nyrkkeilyyn ja näin hän ei koskaan tulekaan huippu-urheilijoita. Että kyllä se omasta sydämestä ja tahdosta pitää lähteä, jos meinaa pärjätä varsinkin huippu-urheilijana. Niin se varmasti, jos vielä otetaan vähän takaisin, niin sullakin varmasti oli silloin lapsuudessa ja nuoruudessa se oma tahto, millä raivasit tie aina olympialaisiin asti. Kyllä se on kohtuullisen kaukaa ja syvältä tulin, eli synnytyslaitokselta lastenkotiin ja sieltä sitten sijoitusperheeseen, että aika paljon tuli harrastettua kädentaitoa tai jo kamppailemaan siinä elämässä alkutaipaleella ja kyllä se jonkunlainen semmoinen, tietysti treenasin kovasti ihan pikkupoikana, niin semmoinen pohjavire oli, että niin ehkä musta joskus voi tulla joku urheilija. Joo, ettei ainakaan kultalusikka suussa ole synnytty tai sillä ja sitten kova tosiaankin tuo tausta, että lastenkotista aina olympialaisiin asti. Ei voi muuta Juha kuin hattua nostaa tuolle ja toivotaan, että nähdään toistakin näissä. No totta kai nähdään näissä urheilutapahtumissa sinut täällä ja joku päivä vaikka käy tuolla vähän nyrkkeilyitäkin valmentamassa. Kyllä, kyllä. Ei muuta kuin kaikki nyt liikuntaa harrastamaan. Nyt on kesää ja meillä on muuten portaita aika montakin. Muun muassa Raatista löytyy ja löytyy tuolta Ritaharjusta ja Kempeleistä. Niin kokeilkaa sitä porrasjouksua nyt. Se on mahtava liikuntamuoto. Ja sitten ei tarvitse välttämättä juosta. Voi aluksi kävelläkin hissukseen, mutta ne tulee vahvat jalat ja vahvat keuhkot ja sydän. Sieltähän se selitys löytyykin, että miten Juha Hänninen niin tiukassa kunnossa on. Tämä on käydä muutamat portaat juoksemassa. No, mä asun neljännessä kerroksessa, enkä käytä hissiä, että tulee käytetään joka päivä. Hyvä. Oikein paljon kiitoksia haastattelusta, Juha Hänninen. Moi!